Mä opiskelin alun perin kauppatieteitä ja tein liiketoiminnan kehityksen parissa töitä, mutta kaipasin syvempää substanssiosaamista, joten hain kemian tekniikan korkeakouluun. Nykyään mä työskentelen VTT:llä tutkijana ja mulle on tosi tärkeää, että mä pääsen tekemään kestävän kehityksen kanssa töitä. Mä teen materiaalikehitystä tekstiili- ja kuitukangasalalla ja sen lisäksi mä autan Euroopan tekstiilialaa siirtymään kiertotalouteen. Mun mielestä biopohjaisten tuotteiden ja kestävän kehityksen ratkaisujen implementoiminen vaatii sellaista kokonaisvaltaista toimintamallien uudistamista. Ei pelkästään yksittäisissä yrityksissä, vaan koko arvoketjussa ja myös kuluttajien ajatusmaailmaa pitää muuttaa. Ja mä koen, että just siihen tai niiden muutosten haasteisiin mun aiempi ura tarjoaa mulle hyviä työkaluja.